Moikka. Tervetuloa tänne Vubu TVn pariin. Tänään pelataan tällaista peliä kuin Pet Simulator X. Ja katon just tässä näin, että mitä tässä pitää oikein tehdä, niin pitää kerätä jotain legendaarisia munia. Okei, lähdetään testaa. Mä oon täällä ja mä kävin hankkii itselleni tällaisen yhden koiran. Mä en ole ihan varma, onko mä muuten hankkinut tämän aikaisemmin. Tai tää tuli mulle tästä niinku automaattisesti. Voi olla, että mä oon joskus aikaisemmin avannut tämän pelin ja nyt mulla on tällainen bobo tässä sitten. Ja mä oon nähtävästi noobina, kun todellakaan hyvältä vaikuta. Mä yritän lähteä tästä nyt nostaa itteeni ränkis vähän ylemmäksi, kun vaan tietäisin, mitä tässä pitää tehdä. Äärimmäisen suosittu peli, varmaan yksi suosituimpia, mitä Robloxissa on tällä hetkellä, mutta tää ei vaikuta ihan mun tyyliseltä peliltä, mutta mua ei estä mikään tykästymästä tähän näin. Jotenkin musta tuntuu, että mä oon liian vanha tähän peliin, mutta ei se mitään. Mä testaan siitä huolimatta. Mutta hei, eli käsittääkseni mun täytyy nyt klikkailla tätä. Mä en tiedä, pitääkö mun liikkuu vai ei. Sillä ei ole varmaan mitään merkitystä. Mun vaan pitää siis painella tätä näin, että tässä tulee pisteitä ja kaikkia timantteja ja tassuja ja kolikoita. Niin sit mä voin ostaa noita munia. Mä en tiedä, mitä tekemistä täällä on niin kuin lemmikki simulaattorin kanssa. Mähän tän duunin teen. Ei toi bobo. Okei. Hei mä oon nyt aikani tässä näitä keräilly. Mä siirryin seuraavaa kasaa. Syöks tää lemmikki niinku näitä? Hetkinen, mikäs tää on? Mä katon mitä tää... Tästä voi teleporttautuu. Mikä tää on? Auto settings. Okei. Auto delete. Aha. Okei, mä en ota tollasia. Mä siis mun kerralla deletoida kaikki munat. Hei, teleporttaaminen maksaa shoppia 25 000 timanttia. Ei kiitti, mulle ei riitä timantit, ei pysty. Mikäs tää on? Tää on joku tämmönen salattu paikka. Okei, ei pääse. Joo, no mä jatkan tätä klikkailua. Hei, mä oon nyt aikani tässä klikkailu ja nyt mä käyn vähän kattelemassa, mitä mä täältä löytäisin. Täällä on Christmas event. Mä oon taas ajoissa. Okei, katsotaan onks täällä enää mitään paikan päällä. Hei, Christmas 2021 completed. Okei, se oli nopeeta. Mä en tehnyt vielä mitään. Mä tulin vaan tykillä tänne. Täältä voi ostaa mikä? Jolly egg. Gingerbread egg. Christmas tree eggs. Okei. Ja täällä on joku reki. Okei, joku haluu tradee. Haluatko hyväksyä? En halua. Mä en oikeesti usko, että kukaan haluu näin mun... Tai siis tätä mun yhtä ainutta eläintä, mikä on niinku... Tämähän on siis kerta kaikki tällainen alkueläin, että en mä tätä halua kellekään antaa. En mä halua tuottaa kellekään pettymystä. En tuu trade kenenkään kanssa, älkää huoliko. Mennään takas tonne perusmappiin. Täällä ei taida enää olla eventti. Noni, nyt mä oon taas täällä. Ja tässä näköjään voi ostaa itsensä seuraavalle tasolle. Maksaa 10 000. Tosi halpaa. Ei pysty, mulla on 991 noita kolikoita. Hei, mitä? Mä voin ostaa jonkun munan. Spotted egg. Käydäs kattoo. Okei, nyt mä oon täällä munapaikassa. Ja ostetaan nyt tällainen, mikä pystytään. You hatched chick. Mä sain tivun. Okei, siinä se on. Hetkinen. Okei, nyt sieltä tuli taas tommonen trade. Mä laitan known. Siis onks tän tivun nimi Dexter? Mä käyn kattoo vähän näitä... Mikä tää on? Et saanut avardia. Tämä oli tosi yllättävä käänne. Okei, katsotaan missä hetkinen, this server. Tässä on nyt mikä on tilanne, missä mä oon. Okei, mä oon toiseksi alimpana. Mulla on 10 eläinpistettä tai mitä no ikinä onkaan. Jollain oli vähän enemmän, joka oli ykkösenä. Mutta ei se mitään, mä jatkan. Okei, jatketaan kliksutteluja. Nimittäin mun tarvitsisi varmaan kerää nyt noita pisteitä kaikissa noissa kategorioissa. Ja sit mä haluaisin päästä tosta noob-tasosta VG, että pyritään siihen. Hei, nyt mä pääsen avaamaan. Mä pääsen avaamaan jonkun tämmösen kultasen munan. Katsotaan mikä tulee. Joku basicki, kultainen koira. Mulla on varmaan kaikki nää jotain basickei. Tuskin tästä mitään harvinaista tulee. Mulla ei oikeesti on niin suosi missään tämmöses. Niin joo, tässä pystyy muuten vaihtamaan näiden lemmikkien nimiä. Mulla on nyt kaksi Dexteriä. Mä äsken yritin laittaa tuolle nimeksi Goldie. Ei suostunut, antoi hashtagi. Olisi voinut laittaa suoraan nimeksi hashtag. Se on ollut varmaan hyvä. Okei, ton se antoi laittaa Gold. Olkoon se.
No niin, ystävät hyvät, nyt päästä asiaan, nimittäin mä oon löytänyt jonkun upgrade-paikan. Tätä voi upgradeata jotain, katsotaan mitä tässä pitää tehdä. Okei, timantteja mulla on aika lailla, 17896. Okei, nyt pitää valkkaa viisaasti. Tää elämä ja kuolema kysymys. Okei, mitä mun kannattaisi näistä upgradeata? Ainakin omaa nopeutta varmaan, player speediä mä pistän nyt. Aha, siellä on joku trade. Mitäs muuta? Aha. Siellä joku haluu innokkaasti tradeta. Voisi jotain... Aha. Okei. Sori. Aha, okei. Siellä joku tosiaan haluu... Mä en tiedä mikä lemmikki siellä on nyt kyseessä, mutta ihan varmasti hänellä on jotain parempaa kuin mulla, joten en mä suostu tohon. Mä en tiedä miten ton saa pois ton trade-jutun varmaan jostain asetuksista, mut hei. Nyt mä laitan täältä näin. Laitetaan mun noille lemmikeillekin vauhtia. Noni, self-improvement completed. Nyt on sekin saatu kuntoon. Ja aha, okei, lisää tulee näitä. Jep, nyt mä oon päässyt ihan nextille levelille, nimittäin seuraavaa tänne mappiin. Ja täältä löytyy tällainen kuin Fuse Pets. Mä en tiedä mitä tää tekee hetkin. Aha, okei, siinä pitää Ai, siinä pitääkin valkka... Aa, joo, okei. Ei pysty lukea ohjeita. 3 lemmikkiä pitää valkkaa, okei. Mitäs nyt? Joo, okei. Se teki näkyään sijaan sit noista 3 lemmikistä. Teikö viisaan valinnan, niin en mä tiedä. Voi hyvänen aika. Siitä tuli nyt sitten Oliver-niminen possu. Täällä on kaikkia muitakin juttuja muuten. Avautuu täältä valikosta. Okei, mä voin katsoa täältä omaa edistymistä. Se ei oo mitenkään hurjaa. Joo, no niin, nyt mä oon taas täällä näiden munien etsinnässä. Täällä näin edessä, joo. Okei, avataan tämä. Golden Bear. Okei, mä saan kultaisen karhun. Hei, ja hetkinen. Mulla on niinku käytös 2/4. Mä voisin avaa muuten jotain muutakin. Katsotaas. Avataan tommonen. Jos täältä nyt vaikka tulisi jotain. Piggy. Basic. Nyt mä saan tommosen samanlaisen. Okei. Ostetaan lisää. Kyllä se joskus nappaa. Golden Dog. Okei. Oliks nää hyviä? Mä en oo mitään tietoa. Saanko mä vielä jotain? Mä saan ostettu jotain vielä. Otetaan vaikka tämä. Vihreä. Black Bear. Nonni. Nythän niitä alkaa olla. Yksikään niistä tuskin on mikään harvinainen tai... Semmonen, että kukaan niitä haluaisi, mutta ei se haittaa. Mä saan vieläkin avattu. Mä avaan lisää. Otetaan tollanen. Beach ball. Green fish. Noni, sieltä tuli kala. Okei, mulla olla aika monta näitä lemmikkejä. Mitäs mä saan ne käyttöön? Hetkinen. Aa, okei, tässä ei pysty kuin 4 ottaa. Tää on hirvittävä. Sä joudut niinku valita sun lemmikeistä, mitkä sä otat. Kun pistän ne paremmuusjärjestykseen. 4 on parempia kuin jotkut. Okei, tehdään sit niin. Katsotaan mitkä on etuoikeutettu. Kala ja jotkut. Mä en edes erota näitä eläimiä toisistansa, mikä on mikäkin laji. No, mä jatkan. Okei, nyt mä oon päässyt tänne jonnekin vihreälle niitylle. Ja mä yritän nyt tätä. Bonus. Noni. Siitä tuli jotain lootbackkeja. Okei, mä otan noin kaikki. Wautsi. Tää oli kannattava keikka. Noni, hei, mulla on 619 tonnia kasassa. Mennään seuraavaan. Ootko varma? Olen. New Horizons completed. Kiitti paljon. Bravo. Pääsi seuraavalle levelille. Hei, täällä on uusi kone. Mennään katsomaan, mikä tää on. Make Rainbow Pet. Okei, elikkä näistä kahdesta voi nyt tehdä siis sateenkaarilemmikkejä. Katsotaan. Failed. Siis meni pieleen vai? Okei, no mulla on vielä yksi yritys. Kokeillaan toista sitten. Mä oon valmis uhraan nää. Mitä? Siis 13% chance onnistuu. Failed. Sulla ei enempää oo. Oli siinä. Failasi. Mä otan Monkey Dancing, ei. Niin siis mä menetin noin mun lemmikit tossa noin.
tässä masinassa. Menin nyt sitten laittaa ne sinne, niin nyt mulla on enää 3 jäljellä näistä. Mitä mä oikein mennyt tekemään? Ei musta oo kyllä lemminkin omistajaksi. Ehkä mun kannattais poistua tästä koneesta. Mä en palaa tähän koskaan takaisin. Okei. Noniin, nyt mä oon ostamassa taas uutta. Katsotaan mitä mä saan hankittu. Mulla on muuten auennut aika monta munaa täältä näin. Ja nyt sitten mä avaan taas tämmösen basic. Okei. Sieltä tuli joku tällainen basic kilpikonna. Periaatteessa olisin voinut avaa vieläkin niitä, mutta vaihdetaan nyt vaikka toi. Oho, ups. Otetaan toi. Noniin, mennään jatkamaan. Ei mitä ihmettä, tänne tuli tällainen jättimäinen lahjapaketti. Tästä saa varmaan ihan sairaasti pisteitä, jotenka mä jään tähän nyt tätä kliksuttaa. Tää varmaan räjähtää jossain vaiheessa tai jotain. Aa, katos, tänne voi kiivetä tänne paketin päälle. Mä en oo ikinä ollut näin onnessani kuin nyt, kun mä tän huomasin. Joo, hei, kattokaa nyt tää sortu, tää koko touu. You got 2 kertaa super lucky boost. Ikinä ollut näin onnekas. Tässä menee vähän aikaa kerää näitä. Mut kansi ehkä jäädä tähän näin. Tästä saa nopeammin kyllä nämä pisteet kasaan. Mä oikein tiedä mitä tasoa mä yritän nyt tästä tavoitella, mutta mä pääsin siitä noob-tasosta eroon. Mä oon nyt tällä hetkellä starter-tasolla. Näkyy tossa oikealla. Noni, tittididi, mä oon jälleen täällä ostoksilla. Mä oon kerännyt aika paljon muuten noita kolikoita nytte. Nyt mulla alkaa olla valinnan vaikeus, mitä ostetaan. Mä oikeastaan tiedä itekään. Katsotaas, mä voisin ostaa täältä loppupäästä ehkä jotain. Otetaan vaikka tommonen. Tietysti varmaan aina kannattaisi joku harvinaisin, tai siis noista kalleen ostaa, mutta nyt sieltä tuli joku gekkolisko. Joku sininen. Katsotaas, elikkä tuolla. Mä vaihan sen tohon. Ihan kun tuolla olisi jotenkin paljonkin merkitystä, mutta tossa noin nyt on. Hei, mitä ihmettä! Tänne tuli suomalaisia. Joinas! Moi Vuubis, oot ihan paras tyyppi. Voi kiitos. Siellä ehdotettiin mulle varmaan pettiä, jos mä oikein ymmärsin toi hashtag ja kaikki tekstit. Ja kiitos tosi paljon. Ei tarvii mulle mitään lemmikkiä. Mulla on tässä nyt aika monta näitä jo muutenkin kertynyt. Aika nopea saa tässä pelaamalla kyllä näitä pettejä, että ei tarvi kauan pelata. Mullakin on aikamoinen niinku määrä näitä, jos en mä ois niitä yhdistellyt tuolla koneessa ja hävittänyt. Hei, nyt mä voin ostaa jälleen uuden alueen. Ostetaan toi. Mä sain kerätty todella paljon noita kolikoita. Ja nyt mä voin ostaa jonkun Ice Eggin ja Snow Egginkin, mutta ehkä ainakaan vielä. Mä avaan tässä vähän näitä tältäkin alueelta. Mä tiedän oikein mihin saakka nämä alueet sitten loppujen lopuksi on. Mutta mä en ehkä nyt ihan loppuun saakka vedä tätä peliä kuitenkaan noihin mappeihin. Että saisi aika pitkään varmasti pelata, mutta vielä hetken aikaa. Hei, nyt mä oon saanut aika hyvin kasaa jo noita pisteitä. Mä palaan takas tonne spavnille, eli sinne shoppiin. Katsotaan, ostetaanko vielä jotain sieltä, niin. Mutta hetkinen, missä mun lemmikit on? Mä ostin kyllä niihin sitä vauhtia, mutta ehkä se ei ollut näihin lemmikkeihin. Jäi jonnekin taakse. Okei, wish me luck, laitetaan sormet ristiin, että mä saan täältä jotain hyvää. Mä ostan vielä jotain, mä ostan tämmösen kalliin. Katsotaan mikä tulee. Basic. Okei. Golden kekko tossa. Joku orange. Mitä mä oikein puhun? Okei, se tuli sieltä vielä. Eli tossa näkyy mun kaikki lemmikit. Sellainen setti tällä erää. Otetaan tosta vielä käyttöön. Hei, tää oli peli nimeltään Pet Simulator X. Käy ihmeessä kirjoittaa, ootko testannut tai pelannut tätä. Vaikka tää nyt ei ollut ehkä ihan mun tyylinen peli, niin kyllä voin silti suositella tätä. Mä viihdyin tässä yllättävän hyvin tässä mukana. Itekin. Mutta hei, kiva kun joina sitten muuhun tässä pelissä ja kiitos sulle kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja käy ihmeessä tilaa kanava. Me nähdään taas. Moi moi!